se ei jaksa enää nostaa. Pussimme. Vittu solmu tässä keskellä. Kauhea sika se on. Tuo kalalla malli. Onneksi otti uuden leviä. Kato, että aika iso kala kävi. Onhan toi kymppi. Rock and roll. Pommi varmaan kymppi. Yes! Paljon. 11.6. Ja tossa reaktio vittu tää lähtee ihan samaan. Joo, no, päästä vaan. Yes.